Sitten tietää, että on kesä, kun tuntee sydämessään semmoisen polttajan tänne Lohijoen varrelle. Tietysti kohta se vuotta tulee vaan ja yleensä just alkukesästä. Nyt saatiin odottaa vähän pidempään, että päästiin, mutta täällä sitä ollaan. Tämä on mystistä touhua. Tunnekirjo on aika laaja, että sitä pystyy menee täydellisestä epätoivosta semmoiseen maaniseen intoon ja kaikkea siitä väliltä ja aika lyhyessä ajassa. Annetaan 110 pinnaa nyt ja ei toivota enää. Katsotaan se riittää, tai parempi sen olisi riittää, koska muuten tämä oikeasti on viimeinen reissu. Tämän kesän isoimpana teemana oli ehdottomasti saada Mikolle se ensimmäinen Itämeren lohi. Yritettiin tsempata Mikkoa kaikin tavoin ja ensimmäisenä päivänä Mikko pystyikin vähän nauttimaan kalastuksesta ja puristamaan vähän vähemmän mailasta. Ensimmäinen päivä. Heitonkaan vähän vielä hakemista, mutta kyllä mä täällä mieluummin olen kuin töissä. Se on ihan selvä homma. Vaikkei mitään tuliskaan. Eikä se varsinaisesti haittaa edes. Nuori kukko lähti vähän liian suurilla odotuksilla ensimmäisen kerran. 3 vuotta sitten tänne Byskelle ja takana oli Atlantin lohen kalastusta yhden käden sauvalla. Ensimmäinen kerta koskaan, 4 tittiä ylös ja kyllähän siinä vähemmänkin ylpeä kaveri ylpystyy. Ja nyt ei voi sanoa, että olisi munat padassa, että viime vuonna sai kuitenkin ihan hyvä tälli ja sieltä tuli ihan komea 700 grammanen hauki ylös. Nyt ollaan täällä taas ja nolla odotukset. Pitää pysyä nöyränä ja vuodet on opettanut, että ei se kala toivomaltuu. Pitää olla vedessä, jos haluaa tuloksia saada ja keskittyä siihen tekemiseen. Ei ole mitään odotuksia. Joko tulee tai ei tule. Tärkeää on kuitenkin pysyä nöyränä. Nauttii luonnosta ja alkaneesta lomasta. Aika namu heittänyt. Se ei malta, toi Mikko, niin se ei malta oikein uittaa tätä perhoa tuossa, kun se haluaa heti lähteä vetää uutta heittoa, kun se on saanut ton perhon laskeutettua. No, kyllä sieltä tulee. Taitaa olla vähän paineita saada kala. Sen on aistinut nyt tässä hetki. Tietynlainen lakipiste on nyt saavutettu. Äsken käytiin epätoivon rajamailla. Mä sanoin tuossa stuukassa, että jos ei kohta kala-ala nousee, niin tää saattaa jäädä viimeiseksi reissuksi. Mä kaivoin ne miehuuden rippeet jostain päätin, että kyllä mä sen kalan tuolta otan. Kyllä mä otan sen väkisen, että mä puristan mailasta ja... Niin, no vittu, mä puristan vaan mailasta enemmän. Ei haittaa, perho tulee niskaan. Oi.
Onkohan revitty vähän liikaa? Oppitunti numero 1. Älkää lähtikö repi, jos kamera käy. Muuten voi tapahtua vahinko. Kenepä väät? Siellä. Maitopoikailu loppuu nyt ja surkuttelu. Annetaan 110 pinnaa nyt ja ei toivota enää. Kautaan se riittää, tai parempi sen olisi riittää, koska muuten tämä oikeasti on viimeinen reissu. Niin. Tietynlaista uskoa saatiin tänään tuossa Iivanan niskalla. Nähtiin hieno 98 senttinen tuore lohi. Jani sen pyydysti sieltä taidokkaasti. Yes. Sikas. Sitä ei paljon tarvitse. Helvetti. Come on. Yes. Peliä auki. Peliä auki. Tuli vähän jotenkin yllättä. Mä olin jotenkin vähän joo. Maani myynyt. Vähän joo, tuli puskista. Se oli hieno hetki kyllä. Tää mystistä touhuu. Aina välillä. Tai sanotaan niin, että se tunnekirjo on aika laaja. Että sitä pystyy menee täydellisestä epätoivosta semmoiseen maaniseen intoon ja kaikkeen siltä väliltä. Ja aika lyhyessä ajassa. Mutta otolliset paikat, nyt on aikaa heittää ja aletaan toimia nyt. Kovasta yrityksestä huolimatta Mikon lohi jäi vielä tänäkin vuonna saamatta. Vaikka se tuossa manaili, että tää on vikareissu, niin kyllä mä uskon, että me nähdään Mikko vielä ensi kesänäkin joen varassa. Itelle jäi reissusta semmonen polte, että pakko tulla lähiviikkona uudestaan. Kävin kotona vähän sitomassa perhoja ja pyykkäämässä, jonka jälkeen lähdettiin mun koiran Bojon kanssa reissuun. Mä oon jo useamman vuoden haaveillut, että lähtis koiran kanssa kahdestaan reissuun ja tänä kesänä me päätettiin se tehdä. Me ollaan käyty lähikoskilla ja järvillä vähän harjoittelemassa sitä semmoista paikallaan oloa. Bojo, menet kakas. Kakas, tulla tänne. Mut se ei oo sitä oikein vielä sisäistänyt. Sen takia mua vähän jopa jännitti lähteä sen kanssa reissuun. Mut lähdettiin sillä asenteella, että Bojon viihtyvyys on ensisijalla. Tuuli. Tavallinen kaksi. No niin, saavuttiin Bojon kanssa tänne Byskelle. Tämä on meidän ensimmäinen yhteinen tämmönen isompi kalastusreissu. Ja toistaiseksi mennyt vielä hyvin. Bojo on ollut suht kärsivällinen. Sitten ihan kaheli. Saa nähdä. Katsotaan mitä tulee. Etsi Bojo iskelle lohi. Etsi lohi. Lähdetään kokeilemaan. Kaksi heittoa vielä.
nypytystekniikka. Ai saatana paska. Ja siellä. Pirteä on. Joo, odota. Kohta iskä näyttää. Ei vielä. Oi. Hyvä kala. Komea kirkas kala. Seiska. 7-7. Yes. Hyvä pojo. Eka lasku. Joo. Lähti reissu ihan kivasti. Seuraavaksi voi jo vähän isompi. Seuraavaksi semmonen 1,10 m. Etsin 1,10 m. Sielläkö? Sielläkö se on? Syö tämmönen jaksit. Miskä pitää sitä? Oliko tää väärä rulla? Petin sut jälleen. Ei mitään. Mennään etsiin lisää. Hienosti onnistuu tempuita autossa. Katsotaan, onnistuuko muuta. Muuta temppu. Ensimmäisen päivän jälkeen ei juurikaan kalatapahtumia ollut. Mutta kaiken näköistä muuta säätöä kyllä reissuun mahtui. Reissun isoimpia jännitysmomentteja oli varmasti, kun katkasi heittosiimat keskelle koskea ja niitä sitten yritin pari päivää sieltä onkia. Hei, siellä on mun siima. Se on rannallis kiinni. Ai, kyllä se. Ei tullu. Lähellä. En tiedä, oliko se niin kovin lähelläkään. Hittoo. Olin kyllä aika optimistinen. Joo. Joo. Ei tullu kalaa. Ei tullut kalaa. Sitäkö sä yritit sanoa, ettei siellä mitään kalaa ole? Sitäkö sä yritit sanoa? Käsetti keppi. Missä keppi on? Ei tyydytä ensimmäiseen kieltävään vastaukseen. Tullaan uudestaan. Saa mun siimon pätkän tuot. Tu jes, mä sain mun siimon takas. Nyt äkkiä. Perhokin tuli. Mistä se on ollut kiinni? Come on, jes. Voittaja fiiliksel nukkumaan ja ehkä otan yhden oluen ennen sitä. Kaiken kaikkiaan reissubojon kanssa meni oikein loistavasti. Tullaan varmaan joskus uudestaan tekemään samanlainen reissu kahdestaan. Seuraavaksi tarkoituksena oli lähteä panelin kanssa kahdestaan reissuun ja olosuhteet oli nyt muuttunut selkeästi otollisempaan suuntaan ja odotukset oli korkealla.
Taneli! Ai koukku ihan suoraan. Tohon palovamma ja tohon palovamma. Tee. Irtas jo. Nyt on. Vähän noin linnut tässä huoneesta. Toivottavasti ei ole niitä emo. Irtasko? Irta. Ei nyt ihan pieni ollut kuitenkaan. Ai pitsi. Tällä reissulla ei yhtäkään kalaa valitettavasti ylös asti saatu, mutta kalastus oli kaikin puolin mukavaa ja leppoisaa. Kuunnellaan vielä loppuun Tanelin tiivistys lohenkalastuksen ytimestä. Kiitos ja näkemiin. Lohenkalastus on siitä mielenkiintoista hommaa, että vaikka tätä on jonkun verran tehnyt, aina on ollut kesäisin reissuja ja tullut aika paljon heitettyä välillä. Silti joka kerta, kun tänne tulee, niin tuntee, että joutuu vähän niin kuin aloittaa alusta sen oppimisen. Ei tiedäkään yhtään mitään koko lajista. Se kai teistä tekee aika mielenkiintoista. Lämpimät veet ja lämpimät kelit, niin on ollut vähän haasteena tässä, mutta pitää sopeutua näihin ja kalastaa lähinnä iltaa, aamu, yötä ja koittaa myös nukkua väliä. Muutama hytty kaadutko? Ai saatana. No toivotaan. Mutta on muutama hyttynen tässä nyt ilmassa. Eikö hymyiltä enää? Joo. Vähän tilanneraporttia Byskältä. Olut on hyvää. Kylmää. Naiset on kauniita. Vettä virtaa joessa. Ja hyttysi on. Kaikkea voi sattua lohijoilla.